Taistolla oli ilmiömäinen muisti ja satunnainen tarinankertojan taito. Seuraavassa sitten näemme hänen kertomuksiaan. Ohessa kaaviossa näkyy, kuinka Rautiaisen suvussa Antin poika Rautiaisella oli lapsia, muun muassa Pekka Rautiainen, Tauno Rautiainen ja Maria Rautiainen. Tauno Rautiainen oli Taiston isä ja Maria Rautiainen oli taas Taunon sisko. Ja samalla Maria Rautiainen oli minun mummoni. Juhana Rautiainen, joka oli Tauno Rautiaisen puoliveli, oli taas Antinpojan Rautiaisen toisen vaimon Eeva-Tiina Rautiaisen poika. Elikkä nyt oli Antti Rautiaisen vaimolla Antti Rautiaisen Eeva-Tiina Parviainen. No niin. Ja Liisa-Sofia Parviainen. Joo, ne on ollut, joo. Ja nyt Pekka ja Mari olivat Antin lapsia. Niin, kyllä. Ja Juhana oli Se on sen toisen emännän lapsi. toisen eli Liisa-Sofia Parviaisen poika. Joo, mie en tiedä, että kumminkaan päin ne on ollut sitten tuo. Niin. Vai onko se Liisa sitten ollut se ensimmäinen? En mie tuota tiedä kumpikaan. Joo, kyllä. Mutta sitten se Veikko oli taas tämän Antin veljenpoika, Veikko Laakkonen, Antin veljenpoika. Niin oli. Tää Luottosen Veikko. Kyllä. Niin oli. Ja sitten oli Pekan poikia oli sitten Pekan poikia, joo, kyllä. Ja Antin poikia oli sitten, Antti oli ja Pekka oli veljeksi ja sitten nämä Eero ja kumppanit oli sitten Antin lapsi. Kyllä, joo, kyllä. Ja Antti kävi Helsingissä välillä. Niin Antti oli se kosiskeli ensin, sanovat, että se kosiskeli Liissuun ja Liisa ei huolina ja se oli 10 vuotta Helsingissä ja sitten tuli herrasmiehenä takaisin. Ja isä sanoi, että sillä oli kokkakeppi, kävelykeppi ja sitten tuli niin Liisu rakastui sitten uudestaan, kun ei ollut löytänyt ketään sillä väliin, niin sitten menivät yksin. Ja... No minulle selvisi sieltä sitten tämä, että kun Pekan poika Hirvonen ollut tää, mikä on ollut Maija-Liisa Pitkäsen kanssa naimisissa, niin ollut Petter Hirvonen eikä Pekka Hirvonen. Ja silloin on Anna-Stina Kokko ja sitten näillä on ollut lapsia, ollut Petter, Kalle, Miina, Pentti, Eeva ja Hanna. Ja nyt tää Pirttiniemen Kalle on sitten sukkuu sieltä käsin. Niin. Se on tämän Petterin poikia. Tämä minulle selvisi jossakin Sehän oli se Irjan mökki, mikä on. Niin sehän oli se, mistä oliko se Irja sitten, oliko se Kallen se oli varmaan veljen vaimo ilmeisesti. Se Hirvonenhan se oli, sillä oli poikavilla, se oli meistä vähän vanhempi, se Pekka-niminen. Pekka niitä oli ja Kaijako niitä oli ja ne asui sinne Irjan mökissä. Niin, tuossa Rasivaarassa. Rasvaarassa. Ja oli nyt oli vielä tullut se on se Pekka suossa kuatuna ja sitten oli tämä nyt on se tyttö soittana, se Kaija-niminen, että hän tullut sitä taulua kahtomaan, mikä on myös se muistotaulu. Niin. Ja ne muutti seurantalolle tieltä koululta sen. Rauttisen Arskaisen muutti ja tuo Pajarinen. Ai jaa. Ja Lappola sulla ei oikein tykännyt siitä, sanoi, että se pitäisi olla koululla, kun on sinne laitettu. Se on yksityisomistuksessa nyt. Niin on. Niin ne pisti sitten seurantalolle sen taulun. No mikä se on hyvä sielläkin. Ja me vielä tiedätkö, että kuka se Kaija, minusta oliko se mikä se sukuja. Ja sitten oli semmoinen ne oli tämä Inga, mikä oli tuossa Kamppuri Inga ennen. Niin sen kanssa tullut kahtomaan sitä taulua ja se on se Sepänveko
emäntä oli se Inga. Inga, niin, Ja niin. se Veikko on kuulemma kuollut jo ajat sitten. Niin varmaan. Se on linja-auton kuljettaja taisi olla se Veikko. Se on, Pitkä mies. se on voinut olla. Se on voinut olla. Se oli taksiautoilijana oli välillä ja Aha, automiehenä. Miten missä ne oli. kyllä, kyllä. Niin ne oli. No, sen verran vielä kysyn, miten siihen muistat, kun minä aloittelin tuo kirjoa kirjoittaa, niin se, että minä aloitin sitä kun ensimmäistä vuotta, kun kansakouluun junttasi tieltä. Nee. Niin on se aika pitkä matka, kun 6 kilometriä. On Ja se. silloin on vielä pitempi se matka ollut, niin jääkö sitä semmoisia mielikuvia sitten, jotta ihan mielenkiinnostavaa, että miten se koulumatka oikein tehtiin. Ja minä ihmettelin, että miten se jakso oikein kävellä tämmöistä, kun eihän ne Ei sitä- vanhemmat kuljettanut, ei ne kuljettanut Ei. meitä, eikä ne varmaan kuljettanut teitäkään. No Joutenen Kalle kuljetti jonkun verran. Silloin kun minä olin koulussa, niin jonkun verran, mutta eihän se jaa. oli jatkuvasti ollut. Eihän Niin, niin, niin. siinä jatkuvasti ollut. Ja sitten no ensimmäiset kyllähän se muistan kun Pitkämmen tullessa, kun jalkaisit tuli 7-vuotinen. Niin. Oli ja se oli sitten, mutta sitten kun sukset sai, niin sittenhän se tietysti oli. Sitten oli, Ei se ollut kuin hevosen jalaksi. eihän jätetty. siinä ei ollut. Ja sitten me tuossa Villa Lammin poikki tehtiin aina minulle jää mieleen, kun tehtiin tuo Latunen Eskomassa pyhäseutuna ja että siitä sitten Niin. Joutenen kautta oikaistaan tuossa. Niin. Ja sitten jäi sen mieleen, kun tehtiin kerran hyvää Latunen, että nyt se on mukava posotella aamulla. Ja Eino Holoppainen sattui se iso Eino, sitten kun me oltiin pois tulossa ja Eino kidnappasi meidät sitten, otti kyyttiinsä ja me sanottiin, että me jäähän tuohon Latuselle, niin ei kun otti niskasta kiinni ja ajoi Joutenen ohi ja meni tänne Pirttiniemeen ja sitten ajoi tänne lähelle meitähän se tuli tuohon kunnan rajalle. Niin. Meissä se oli niin paha, minä sanoin vielä, Eino sanoi, että minä olin sanonut, että minä sanon äitille, niin oli sanonut, sanoppa vaikka isälle. Niin. Ja mutta silloin oli, ei siinä ollut muuta kuin, ja se oli semmoista lierimistä se oli. No niin se varmaan se oli, Jotta joskus sanovat, että isä tullut vastaan, että missä se viipyy, niin reppu löytyi, nää tulee jossakin. Siinä olisiko marjoja syöty vai mitä. Niin. Kallenmäen alla oli sitten tuo lähe. Niin oli. Siellä oli lippi ja me käytiin juomassa siinä. Niin kuin nyt ei ollut kovin pitkä paikka ennen pihalla. No se kuului siihen kuvioon. Niin, ja se on sen, niin muista se, kun tuossa muistelit sitä kouluaikaa, miten ei kyyttiä ottanut. Niin, sen, Kähkösen Heikki. niin, Niin, niin me sanoin, että semmoinen niin jääpi hyvin helposti mieleen. kyllä. Se on kyllä ihan, Jotta ei se Heikki ole, se Heikillä ole semmoinen tyyli, että se ei ottanut. niin, ei. Ja kyllä ei vaan hevosella perssille ja Niin. neliselle. Sitten tuossa Joutenen Kalle ja Pirttiniemen Kallekin ottivat. Ja Pirttiniemen Kalle, sehän me kyytiin ja me saan Niin, monta kertaa. niin. Ja siinä pelotti kyyvissä, kun se Niin. ajoi niin kovasti. Ne otti kyyttiin ja sitten yleensä kaikki muu Kähkönen ei ottanut. Ei. Vaan sitten taas niin Eljaksen Eino olisi ottanut kyyttiin kanssa, vaan Eljaksen Eino on niin, Niin hias hevonen, jotta siihen kylmisiin kyyttiin. niin. Arvestetaan ei vaan Eino tulisi. Ei Eino ollut, se ei ollut, Eino ottihan se kyytti. Otti. Ja toinen oli Tikkasen Veikko ei ottanut. Veikolla oli taas sitten semmoinen hevonen, se käveli tälleen hyvin harvaksi. Niin. Niin sillä oli, joo. Ja mutta sitten, että Pirttikallellahan oli just semmoinen No silloin hevonen, niin kuin sinä sanoit, että se kun sanoi, niin se kiristi. Niin. Kun se Kalle sairastui ja Jussi lähti ajamaan niihin ja ihmetteli, että eikö heidän hevosella osaa ajoa. Jotta silloin oli kyllä Niin. mä en tiedä, kyllä ne sitten suksella kuokulettiin ja sitten minä muistan, kun oltaan me vähän yläluokan puolella, niin pyörät viettiin Eskon kanssa tuohon Aropäivisen riiheen ja sitten se ajettiin sinne, pikkusen ja jouduttihan se. Minkä se riiheen jää? Niin on niinku, ei ollut tietellä Ei ollut alapäässä siihen hyvä. niin kuin ei ollut tiete. Niin se on sitten Siihen sitä. viettiin riiheen ja sitten se ajettiin se pätkä. Niin. Ja sitten jos kylässä vuoden luona käytiin, niin oli sitten pyörät siinä, että se kuitenkin niin vähän se helpotti sitä. Kyllä. Mutta on se, kyllä se on outoa aika. Minä kyllä muistan, että niin se, olisin teidän kanssa yhtä aikaa, että Esa ja Hirvosen Esa ja Jorma olla. Niin, no se oli Ne on nuorempi. No Esa on vanhempi. No se alkaa se jo se siihen aikaan se semmoinen
Jonnilla jaottelu nuorempiin ja vanhempiin. Ai jaa, te olitte vähän Me vanhempia. oltiin vanhempia ja sitten tietysti oli, me niin kuin talvella kuljettiin aika paljon tuosta. Niin, se on Tuossa suoraan. No sitten Kalle Heikin kanssa me kuljettiin. No Heikki oli sama ikäinen. Niin, samalla luokalla. Samalla luokalla ja sitten, Kukas sinua opetti? no se oli Annikkihan, se oli ensimmäisellä No luokalla. niin sama kuin meidänkin, Ja kyllä. sitten Saimi tuli ja Joo, kyllä. sitten oli Saarinen ja Karivuo. Joo, oliko Karivuo kesillä? Olihan se Karivuo. No, milloin se opetti Kehno 5 vuotta? Ja... Karivuo suuttui, niin sanoi, minä laitan teidät Saarisen kouluun. Niin. Sitten oli se tuo Liisa Rouvinen, olikohan se viimeisellä luokalla. Jaa, sitä minä en Oli, muista. se oli Jussi Rouvisen. Meillä oli tuossa siinä opettajien asuntolassa oli se koulutus Ai 7. luokalla. Niin. Ja se Karivuo oli varsinainen opettaja. Niin. Kyllä, mutta se Liisa piti aika paljon tuntia. Ja sitten vielä muistan, kun pojat, se oli nuori, nätti nainen. Pojat jolla tavalla sitten ihastuttiin siihen ja Niin. ostettiin sitten joululahja sille Liisalle. Ja Liisa oli sitten käynyt kirjoittamassa, että kiitoksia 7. luokan pojille. Niin. Vielä se kuulemma elossa on se Liisan. Ai jaa. Ja Karivuo oli sitten, minä muistan kun Laakkosen vuotta sen vuoden kanssa kuuluttiin serkuksiin, niin sitten minä en nähnyt, minulla oli huono näkö, minä en nähnyt Niin. sillä, me olin just siinä takapenkillä istuin, niin en nähnyt sieltä, niin ne muutti sitten etupenkkiin Holppasen Masan kanssa ja Masan kanssa istui Voitto etupenkissä, niin ne muutti Hirvosen vienon viereen tuo Voito. Ai jaa. Ja sehän on karmein, mitä voi olla siihen aikaan. Että Tytön viereen. Tytön viereen. Ja Niin. Vienokka ei ollut ilmeisesti niin suosittu Voiton mielessä, niin Voitto ei tullut kouluun ensinkään. Ja sitten minä Eijalta kysyin, että mitenkä missä se Voitto, niin sanoi, se ei tule ensinkään kouluun, että se lopetti koulun. Kun sanoi, että kun kerran Karren viereen panivat istumaan. Ja minä sanoin, että minä lähden yöksi sinne Voiton pihaan ja houkuttelee sitten. No, niinhän minä menin sitten, niin Holoppasen Marttila kirjoitti vielä sitten kirjeen Voitolle. Mä lukin, Karre odottaa sinua viereensä. Voitto ilmoitti isälle, jotta nyt sinun pitää kirje kirjoittaa Karivuolle, jotta pitää muuttaa pois siitä tytön rinnalta. No en ole sitten pakko on kirjoittaa, kun ei muuta olisi lähtenyt kouluun. No sitten mäntti, niin Voitto vei sen kirjeen sitten Karivuon pöydälle. Ja Karivuo sitten sanoi, onko kukaan laittanut tämän kirjeen. Voitto viittasi. Karivuo aukasi sen kirjeen ja voi onneton, kun se suuttu. Niin. Sanoi, minä en yhden luokkosen tatta pulpettiin kahti pisteitä. Ja sanoi, sitten lupasi, että nyt suopi viikon, jos istuu, niin hän järjestää toisella tavalla. Voitto koko vuoden se Voitto istui sinne, eihän se Karivuo. Niin. Ne oli. Se on muuten onnellinen opettaja se Karivuo. No niinhän se oli tietysti, vai se, no kun sitten laskutunti oli Kalle Heikki, laskentatunti, Kalle Heikillä oli tuo tuloskirja, se oli ostana. Niin. No sitten kun tehtiin kotitehtäviä, niin pikkusen pätkä laskettiin ja sitten voitiin vastaus. Ja sitten Laakkosen Voitu istui siinä vienon vieressä, niin Karivuo kysyi, paljonko on Laakkonen saanut tästä laskusta, niin Voitto korpistelta tälle Heikki, kun etu toisesta penkistä kuiskatettu sen verran. Voitto kurpistelta ei sanonut, niin Heikki otti ja viskas tälle. Karivuo vaan istui ja mutta no paljonko on Laakkosen saanut. No, Niin. Voitto otti sitten sen vihoja siitä ja sitten ehti ja sanoi, onko kaikilla tällä, että kellä tällä on? No kaikki viittasi, että silleen on. Ja eihän niissä ei se tutkina Karivuo ensikään koko. Se on kyllä ihan... Ja silloin oli kyllä oli se, kun sitten oli ensi luokilla vielä, kun Aros oli koiraviha. Kuren Martti oli silloin tiellä. Niin. Niin Martti se oli vuotta vanhempi. Niin, jotta se oli turvana sitten, kun sitä koiraa vastaan. Se oli vähän semmoinen rohkeampi. Se oli kyllä outo se. Ja Arossa, kun sitten koiria oli, niin ne oli kaikki vihaisia. Niin. Eikö opettaneet?
En tiedä, minä muistan kerran, kun minä tulin harjoituksiin teille, niin minä vastasin, että isä on kuotona. Se aronkoira, Lahkesen tarttuna, niin Pietro sanoi, että eikö hän lähetä ampumaan se koira. Ja ja se sanoi, että no lähettää. Niin Joke sanoi vielä, että sitten panna johonkin pylympänsä se roikkumaan. No ei leikki puhettahan sen tuli, ei sitä nyt kukaan ole. Niin. Semmoinen oli. No sieltä tämä koulu. No entäs ne maidon vienit? Nehän on ollut yksi semmoinen. Aropäivissä viettiin maitoa. Ukot kuletti. Ukot kuletti ja ajoivat. Vielä sanoo tuo Luokkosus, että hän ajoi jo tiepuolelle ja hatun päästä otti, että hevosikolonna tullaan vastaan. Niin. Oli maidon vienti. Ja sitten siellä oli, minä muistan sen, kun isäs oli semmoinen vähän, kun se ei ollut Harisen Antin kanssa, ei niillä ollut mikään semmoista vihasuhdettakaan, vaan kuitenkin niin ne ei ollut oikein välilössä, niin Veikko aina sitten vetäisi. Niin sen minä muistan sen, kun Veikko oli sikari ostanut. Antti oli hyvin tarkka tuosta tupakasta. Niin. Se ei tarjonnut kellenkään tupakkoa. Juakko sanoi, että se männee aina korjailla hevosen valjat ja männee sinne hevosen taakse ja suijattaa sitten tupakan palaamaan ja tullut. Niin Veikolla oli paksu sikari. Rostin kauko antanut Veikolle sikari, niin Veikko sanoi, että sano milloin Harinen tullut, niin hän sytyttää se. Veikolla pisti nuo turkin kaulukset pystyyn ja meni sinne Aron riihen nurkalle ja Antti kun tuli, niin muistan kun se Antti tälleen mulukkoili hyvin, kun Veikko sikari oli keskellä suulla tuttutteli. Niin. Oli se silloin, ja kun ei silloin ollut semmoista, jotta olisi vienyt esimerkiksi 1 tai 2 Niin, ei. Vaan se on semmoinen kokoontumispaikka, sillähän ne saa kiistellä sitten. No niinhän ne teki. Ja sitten suuttuvat aina. Niin. No ei Piassissa tuo Eljöksen Eino se suuttuu. No, se on kommunisti. Eino oli kommunisti ja Tolvanen härnäs sitten. Tolvanen, niin se autokuski. No sitten isä Veikkohan isässä se sanoi sitten, kun Pirtti Kalle oli sitä hevosta kehua aina. Niin sitten Pauli Sallinen tuli, Paulilla oli semmoinen varsahevonen. Pauli istui pöntön päällä, niin sanoi että Veikko sanoi, on se tuolla Paulilla niin kommea hevonen. No, niin Kalle heti väisti sen kysymyksen ja sanoi, että kommea silloin se emäntäkin. Niinpä niin. Pauli sanoi, niin no niinhän se tietysti on, vaan molemmat on laihanlaisia. Kalle sanoi, että no ei kun hevosen pitää olla lihava, vaan emäntä on laiha. Sanoi. Sitten Kähkösen Heikki vieressä oli ja Martta oli aika hyvä se. Sanoi, onhan se sitten jos lihava eukko kellä on, niin se on kun lehmänlanta läjiä tuksuttelisi. Heikkikin nauroi makisti. No sitten Seppä Turaseppä härnäs kansan. Se piti olla kyllä kommunisti, mutta en tiedä, onko se oikeasti kommunisti. Miten Seppä oli semmoinen, kuitenkin semmoinen sovinnollinen. Niin, tahalla se nieritti kyllä. Kyllähän se nieritti. Vaan sitten se Veikko teki kanssa sitten temput sille Sepälle isässä. Jaa. Kun oli äänestyspäivä ja se Veikko oli hyvin myötämielinen kommunistille ja Seppä sanoi, että hän tullut hakemaan äänestämään. Ja tää Veikko sanoi, älä tule, en minä äänestä ensinkään, että minä olen nyt politiikkaan tympeitynä. Ja isä nyt sitten poliitikko tietysti oli kanssa, niin se Veikko sanoi isälle, että hän äänestä, niin isä vastoi Kiutuvan Pekalle, jotta ei Veikko äänestä, niin Pekka sanoi, että hän käy hakemassa. Ja Veikko sitten, en Veikolle sitä sanonut, että ne on sopineet, niin Veikko sanoi sitten, minä menin Kallehikin luona käymään silloin äänestyspäivänä, niin Veikko tuli vastaan. Siihen jäänyt siihen postilaatikolle. Se oli Kiutuvallainen tuonut sanonut, että hän kävelee tämän loppumatkan. Veikko tuli sitten sanoi, että tänä aamuna heräsin. Kun se kahvila ollessa, kun mitä, niin sanoi, Katri sanoi, että kuka se tuli pihaan, niin Kiutuvan Pekka tulloo. On nuo vällyt tuossa ajoreissa ja lähdetkö äänestämään? Veikko sanoi, no eihän minä nyt jätä äänestämään milloinkaan ja enkä nytkään. Ja sanoi, oisitpas nähnyt Sepä ilmeen, kun
Me Kiutupaalaisen kanssa marssittiin sinne sisään. Niin se on sillä vaalitoimitsijana. Niin vaalitoimitsijana oli tuo. Ja sanoi, me marssittiin sisään ja sanoi, enhän mie. No Veikko, tuotahan minä aleholoppaista hienosti. Eihän mistään kysynnäkään, vaan se sanoi sitten nauroi, että Seppä oli niin. Seppoja pitivät vähän siinä mielessä, kun sanoivat, että Seppä kun tuli äänestämään joku kommunisti, niin se oli niin ystävällinen ja niin, nauroi ja sitten se oli niin kova poliitikko. Olhan se varmasti. Oli. Niin. No Eino Hirvonen oli tuossa kanssa, mutta Eino oli Seppä oli enemmän semmoinen suplikkimies. Niin. Jotta Seppä ei sillä tavalla ei suuttunut eikä jos niin kun meillä haukkuiko ne toisiaan IKL-läiseksi ja tämmöistä. Onko se puhetta oli taas, se on IKL. Niin en tiedä yhtä sitä. Niin. Mutta ei ne ollut ne ei ollut ylimpiä ystäviä Seppä ja Eino. Niin, vaikka oli kommunisti. Vaikka ne oli kommunisti, että se yhdisti se vai olihan se koululla sitten se, muistanatko siihen sen kun Piimästä ostivat sen lehmä. En muista. Seppähän se osti sen lehmän ja se oli semmoinen hirmu pahanmakoista se perunakeitto. Niin. Ja myös sitä syöttiin, Karivuun lähti syömään omaa huoneessansa ja Makkusen pojat sanoivat, että onkohan tässä iästään kuolleen lehmä lihoja. No silloin kaikki kantoi sinne pönttöön takaisin ne ruuat ja niin. Sanoi, että isä oli mennyt Marikuhtuna tappamaan lehmiä ja ne oli mennyt tuon Hannan-Pekka ja tuo Makkusen Olli menneet sinne tappamaan, se on ollut jo kuollut se lehmä. Niin ne vielä veitiin, niin sitä ei veret lähtenyt. Niin. Kato, niin se oli mustat ihan ne lihat ja se oli Seppä sanonut Vänskä Eevalle, että poltan niitä lihoja vähäsi, että niin kuin mennään se veren maku ja väri pois ja se oli palannut se. No Seppä se möi sen lehmän sitten vai? Seppä osti, kun Seppä oli taloudenhoitajana. Ai niin, joo, niin osti koululaisen. Osti koululaisen ja voi sitten me pihassa vastittiin sitä, että se oli sitten kuolleen lehmän lihoja. Isä meni Eljaksen Einolle sitten sanomaan ja Eino oli mennyt silloin, tämä Kamppuri Arvin emäntä oli terveystarkastaja ja niin. se oli Arvin emäntä mennyt sitten sinne ja nehän oli hauttuuttana ne lihat. Kyllä. Se oli ilmoittanut, ne on hauvattava ja silloin ne oli ihmeessä, että ne ei saanut syydettä siitä. No ei on kyllä. Kato, kun Sepällä ollut lapsia, niin ne oli emännän kanssa hyvissä välilöissä, niin se osti sen lehmän ja no onhan ukko Sepällä lapsi. Niin, mutta ei ollut koulussa. Ja niin, koulu, ei niin, ollut koulussa ketään. Ei ollut koulussa ketään. Niin, jo käynyt koulu siihen aikaan. No siihen aikaan, kun sen verran Ossi oli ehkä nuorin, vaan sekin oli jo aika paljon vanhempi meistä. Niin. Siinä oli aika monen. Ja muistatko se Ossin missään vaiheessa sen pontikan keittoon rupesi sitten? En mie sitä oikein, onhan se Ossi tehnyt sitä tietysti. Pienen sehän sanoi tuossa, on meillä se nauhalla tuolla, kun se Ossi kertoi sitä, että isä opetti hänet. Viinankein. Niin, se alkaa siinä tämän ohjelmassa sen yhden. Niin, oli Hartvikin ohjelmassa. Niin sanoi isä alkujaan opetti ja sitten sehän keitti sitten niin muistan kerran kun mentiin tuonne rannalle, Luokkosen Votu oli ja sitä laulu kuului tuolta järveltä ja me mentiin rannalle, niin silloin lähti se laulaja niin hirmu vauhdilla juoksemaan tuonne ja se oli mennyt tuonne kunnan kankkaalle, niin se jäljissä pietelle. Se kun 3 miestä näki, niin se arveli Ossi tietysti, että se poliisi tullut. Niin. Ja se oli painuna. No sitten Kostamo haastoi, että mitenkä hyö kyttäisi Ossi. Nyt sitten ihan se jonkun kerran käy sitten se, kun ei ollut ennen virassa. Niin. Hyö kyttäsivät Ossi siinä viinatehtaalla ja sanoi, se Lehikoinen oli siihen aikaan. Niin sanoi sitten heillä oli eväät mukana ja siinä oli iso semmoinen kuorikasa. Kun ne kuori siihen aikaan propsia, niin sanoi, että sitten se sanoi se Lehikoinen, että pitäisi tuonne kuorikassaan panna tuo maitokannu niille mukana. Ja sanoi, kun rupesi sitä kaivamaan, niin sanoi, siellä oli ne rankit happanemassa. Sanoi se sattui justiin, ihan vahingossa. Niin. Eihän se, ei se Tuossa se Ossi teki, Setä-Pekka teki Savotto, niin tuossahan se keitti tuossa
Kähkösen Heikin Niinhän se on lähellä tehnyt. sitä Montussa. Niinhän se on tehnyt. Ja Siellä ja sitten Lehmoniemessä keitti. Ja, niin, ne oli monessa paikassa se on keittänyt on. sillä vaan. Niin. Eihän se ja kun Ossi sanoi, että se on niin pieni synti, että ei Jumalakaan ei sitä kauhiesi. Ja niin kuin yleensä oli siihen aikaan, kun ne ei se kyllä se oli pahan makusta se pontikka. No, se oli Niin, palannut sen verran, että maisteli, mutta se kun löyhkäs oikein. Niin. Vai? Vaan nehän piti rontajuhlat aina joka kevät sitten. Niin tuossa ei, syksyllä. Onko se yksi? Syksyllä se oli se rukkouslauantai, niin se oli. Ai se oli sitä. Silloinhan ne piti Ukko Hakkarainen keräsi noita muikkuverkkoja piti ja toi rannalle sitten. Ja tuossa kalasaunallahan ne. Siinähän ne joi. Niin. Siinähän ne joi sitten. Kyllä. Ja en minä muista, että oliko se nyt heidän änkyräkännissä. Kun minä muistan sen, että silloin minulla ensimmäisen kerran ne tarjosi sitä, niin piässä pyöri vähän. Kun sen muistan. Ja sitten jonkun kerran tuolla Hiekkarannalla oli. Joo. Sillä oli Salamen Teppo oli ja tuo Myllytupu oli. Ja sen muistan vielä, kun paistuvat lahnoa ja se huuti tuo Salamen Teppo, jotta Tupulle, että ota kiinni ja heitti lahna ilmassa. Niin. Se kun nosti kätensä tuolle, niin se rätkähti kun ruuat pärskähti niin suoraan siihen. Niin nauroi, että olisi hyvä sieppari pesäpallossa. Niin. Mutta sitten hän lopetti sen. Kyllä se oli siihen aikaan. Sitten oli se vene sille tuolla Turusen Veikolla. Niin, se on iso paatti. Iso paatti, Niin. peltivene. Ja sitten Veikkohan ne kiikarturuseksi sanovat, kun se osti. Varmaan sitten oli ensimmäisiä kiikaria, mitä oli Veikolla. Niin. Naisia, kun oli tiirailu sitten sillä. Vuonna 1979 ennen armeijaan lähtöä olimme Taison kanssa rakentamassa Kirkkovuoren lomakylää. Samana vuonna TV1 kuvasi Rääkkylässä televisio-ohjelman. Taisto tekikin tästä televisiopoliittisen laulun, jossa hän aloitti tätä ykkönen, kun kuvaa tätä Pohjois-Karjalaa, niin vanhan ladon nurkalle kamerat asettaa. Kohtaloa monenlaista siinä kuulla saa, toinen toistaan kurjempaa. Mainostelevisio oli päättänyt, että Rääkkylä on yksi Suomen suvipitäjistä ja pyytikin sitten Rääkkylä seuraa toimimaan pääjärjestäjänä Rääkkylän puolessa, kun he tekevät televisio-ohjelmaa. Kun ryhdyimme sitten tekemään käytännössä tätä televisio-ohjelmaa, niin tuon ohjelman rungoksi muodostuikin Taiston tekemä Rääkkylä-laulu. Jotta höristä korvaa ja kurkota kaulaa, nyt Rääkkylän kuuluisat artistit laulaa. Kun näin on juttu, on Rääkkylä tuttu jo ympäri Suomen maan. Tässä sitten taivalletaan Kirkkovuoren maisemissa Taiston sanoittaman laulun mukaisesti. Et tarvi hellomallas liiraa tai puntaa, kun kiertelet kaunista Rääkkylän kuntaa, kun näin on juttu, on Rääkkylä. On syntyvyys tiellä päin pieni, niin siihen lisäystä suotava ois. Nuo jätkätkä ei mene naimisiin, kun muutti ne neitoset pois. No sehän on kehitysaluekultti, kun mutterit puuttuvat, vaikka ois pultti, kun näin on juttu, on Rääkkylä tuttu jo ympäri Suomen. Kyllä harrastuspuoltakin vaalitaan, vaikka kunta on pienoinen. Kavun okkoa tuskin me tarvitaan, onhan koululla häkkinen. Supukoilla on korkealla määränpää, ja Hirvosen Esko se säveltää, ja nuorisoseurat ne taitaen kävi tietänsä.
Taisto teki myös sen ajan henkeen kuuluvan protestilaulun, jonka sanat kyllä sopisivat yhtä hyvin myös tähän päivään. Laulussa sanotaan muun muassa, että ennen on miehellä mökki ja kontti, nyt se on oltava huvilatontti, jotta se ei tule elintaso jäisi muista jälkeen vaan. Tuomas oli hyvin kiinnostunut isä Reinon nuoruuden seikkailusta ja yritti saada Taiston kertomaan. Taisto oli varovainen eikä kertonut kaikkia tarinoita. Kauan on kulkenut päällä tien etsien unelmaa. Eikä hän elämältä paljon vaadi, vain vähän rakkautta. Järvensä pintaa öisin tutkii, veilailen sielua. Joo, tämä on semmoinen, miten paljon asukkaita? 6600. Joo. Se oli pyhäaamuna, missä Reinolle otin lehet sinne mennessä. Tuomas oli hyvin kiinnostunut isä Reinon nuoruuden seikkailusta ja hän pyysikin Taistoa kertomaan niistä tarinoita. Ja tarinoitahan riitti. Reino sanoi, että kumpoo lehtiä siellä luet. Niin sanoi, että luet siitä nämä uutta Suomea, niin mie kahon tätä Karjalasta. Nokakkaa istuttiin tälle ja sitten mies sitten yhden kerran sanoi, että miten, onpas vanha mies ruvennut ehokkaaksi vielä tuohon Vuoliloheen. Reino sanoo kukaan. Niin sanoi, että näkyy olevan tuo Voinimen vanha isäntä, se on jo 80, niin kokoomuspuolueessa on ruvennut tuo Reinon Hirvonen ehokkaaksi. Ressi sanoo, vaan niin ja tälleen tärisi oikein lehti, kun se nauroi sillä takana. No vaan niin. Oli. Oliko siellä politiikassa mukana? En minä ollut politiikassa vaan. Riitti ihan tämän Reinolle. No sitten Reino sitten mentiin Viinosta laulettiin yhden kerran ja siinä muistan kun Rasvarsa esitti Ritvaa kuuntelemassa kanssa siellä ja sitten siinä meidän laulussa että mitenkä lemmentös ja viina pistää senssit sekaisin, se tieltä poistaa estot, mutta tuolta potenssin. Niin pojat osoitti Reinojaa sitä. Ressi sanoi Ritvalle sitten, mikä hoi sinuun, niin sinulla ihan maistumaisesti piätikin tällä tavalla. Ritva kiisti jyrkästi, sanoi, että ei siihen huomannutkaan. Nyökytteli, että kyllä niitä on. Se oli hyvin semmoinen reilu kaveri ja me ei oikeastaan mitään muuta se, mutta ei meillä oikeastaan milloinkaan ollut erimielisyyttä. Se Reino sinun aina ylistää ihan. Niin ja se tekee vaan ne pii paikkoonsa ne ylistykset. Niitä oli tosiaan Kirppuvuorolla oltiin muistan kun oltiin sitten yksi tyttö sitten oli se oli lakkoamassa noita lattioita ja mentiin sinne. Se oli ihan tuntematon, että aamulla mentiin töihin siihen, niin me oli sama yhtä kämppiä Reinolle tehtiin. Pressi sanoo, Päivä, siinä rupesi lattiita lakkoamaan. Tyttö kahtoi sanoi, semmoinen 18-vuotias tyttö sanoi tosissaan ihan, että minä en pidä siitä, että minulle tuntemattomat sinuttelevat minua. Pressi sanoi, no saadaan minua tutustua tarkemmin. Sanoi, pitäisi ensin tietää ammatti- tai oppiarvo. Niin. Pressi sanoi, se opiskelija vähän hankala sanoa sitä. Niin silloin rupesi englantia puhumaan se tyttö. Reino sanoi, en minä ymmärrä tuota puhetta, että kun minä olen teknisellä puolella. Eihän Reino ollut silloin missään, kun kirvesmiehenä oli. Teknisellä puolella. Sanoi, oletko siinä tekussa tuossa? Joo. On. No kummalla, millä luokalla se on? Siinä on Reinolla harkinnan paikka kumminkaan sanoo. Sitten Ressi sanoi sen, niin sanoi. Valva vahinko, jotta hänen yksi tuttava olisi ollut sillä toisella. Mutta sitten on putkimieheltä käynyt kysymässä, että onko siellä ketään opiskelijoita. Niin se putkimies on sanonut, että kaikkihan me ollaan. Sanoi, voi jos me sen tiennyt, niin me olisi antanut
antanut sanoi hänellä on näitä vehkeitä kaikille siirrelleitä, niin hän olisi antanut tietoa mitenkä sanoi vaan että kaikkihan minulla on opiskelijoita. Tämä Reino sattui Malakin Keijo, niin se on hyvin mukava mies, mutta hyvin vilisakka. Minä sanoin, että onko sillä emäntä, niin sanoi, ei meillä on poikamies, niin ei tuommoinen mies ole poikamiehenä ennen. No varmasti on. Niin anna sitten mainiin, että perheen kanssa kun kävit. Ei ole minulla. Tuletko sieltä taiston viereen? Sitten sanoi, että jonkun verran miestä sanoi, kun se sanoi emänteen olevan, niin minä sanoin, että mikä sinut sotilasarvoltasi? Se on ihan alikersantti. Minä en usko, että ylioppilassa ei ne ota alikersantit muuten. Ottivat hänet. Minä en usko. Sanoi, pitääkö minä tulla sotilasvastiin? No sitten usko jos sen niin. Seuraavana päivänä sotilasvastiin. Näytti, niin minä saadaan Mika H. Otin kätteitä, niin sitten minä käyn seuraavaan sivuun. Nyt se viru kahtoo, onko kuka on lähiomainen. On vain maatila. Sitten Audulaisen on vanha Volski semmoinen. Se ei varmaan kuvissa missään. Jären vanha Volski semmoinen, niin Reino lähti sitä ajamaan. Putkimies hyppäsi siihen ja pisti tälleen. Tuuletin siinä nuolta. Minä vetäisin ne tuuletin pyyhkiä pieleenkin. Minä väliin niisti. Kyllä se on semmoista monenlaista. Kyllähän sitä sattuu. Se on tuo Angliaa se Reinolla ja Volkswagen. Se Ressi vielä sanoi, että Luokkonen lupasi sitä hyvää hinnasta, kun hän vaihtava. Ei hän sitten. Nehän unohtuu sitten. Yrjö. Kuvaanko se oli pieni? Oli perhana. Mä en tuossa nyt onneksi semmoista tullut. Mitä Hilda tahtoo? Syö vaan Hilda. Syö. Mutta se sinne missä Anni syöpi. Kyllä ne on pienet nuo älyjän nuo. On. Mitenkö myös nyt sinne missä Anni syöpi? Se on tuo. Onko sulla useampi kamera? Mitä? Useampi kamera? Ei, Reinon kamerahan tämä. Ai jaa. Ei mulla, itse asiassa nyt on Reino on nyt tehnyt noita videohommia, niin se on itsellä ollut vähän sellaista muistelua niihin juttuihin. Ja Reino on opettanut tuohon leikkaamiseen ja muuhun. Et ihan en omassa työssä ole tarvinnut nyt oikeastaan pitkään aikaa. Mutta Reinon kanssa on mukava touhuta noita. No niin, se on. Se oli silloin. Olitko siitä alakossa joskus sillä, kun se rakensi niitä mökkiä? Joo, ei itse asiassa se oli ihan taisin se ihan palkkaansa. Joo, kyllä. Joo, siitähän me tutustuttiin. Joo. Niin silloin oli nättiä mökkiä, mutta se kunta ei osta sitä, niin ei. Se oli silloin se poliittinen homma, mikä siinä oli. Niin on, se on tosiaan tuo. Ei ne hirveästi Reinoa tukenut niissä hommissa. Eihän ne tukenut, se oli. Ja sitten Simanainen oli just tuossa, se oli semmoinen omaluotoisessa henkilö. Vähän niin kuin diktaattorin tyylinenhän se oli siellä. Joo, mäkin Simanaiseen itse asiassa tuo. Vieläkö ne kellottaa sille ne seppukset? Kävitkö sinä Ritva katsomassa? Hän on maailman suloisimmat. Olin tuossa Reinon kanssa, otin tuossa liiderihommassa, niin sehän se siellä pyöri sitten. Niin. Siellä niin aika omalaatuinen kaverihan se on. On se sitten, kun se Reinon kanssa kävi, että silloin aikaisemmin, kun heillä oli kyllä ne velit semmoiset kohtalaiset, niin lähtivät Helsinkiin ja sitten Simanainen oli hyvin, kun se Salmen kanssa ei saanut pelkästään vähän salmeja. Niin. Jotta, niin. Sitten oli joku nainen pyytänyt Reino Simanaisen käymään kylässä ja olen sen käynyt siellä, niin Ressi on sitten ottanut ja Simanaisen kalenteriin merkinnyt sen Jonni, tuosta puhelun luettelusta vaan numeroja. Simanainen huostui minulle niin, että mitenkä. Mentiin sitten tuonne Mikkelpuolille esiintymään, niin Simanainen tuli meille huostamaan, että kun Reino käytti, niin nainen on kirjoittanut siihen nimensä ja puhelinnumeronsa.
Eihän sitä saanut sanoa, että Reinohan jotta ne oli, silloin oli. Sitten oli kerran minua nauratti, kun siellä, mutta käyttiinkö me siellä vissiin tässä Kimmelissä me käyttiin jonkun kerran. Ja sitten Reinulla oli tuo Attasen salakku. Ja sitten siinä oli, ei siinä ollut muuta kuin hammasharja sillä salakussa mustoa, jotta hammasmustoa mikäli oli. Ja seuraavana päivänä sitten se vei tuonne, jättiin tuonne kunnantoimistolle Reinun jäi, niin sitten Simanainen seuraavana aamuna oli menossa jonnekin Tohmajärvelle minne, niin samanlainen salakku, missä on vaan sen erehtynyt, vai ei onneksi ollut. Järvi, jossa on ottanut sen, siinä on hammasharja ja musto. Se on tosiaan. Oli silloin tosiaan miten. Monessa paikassa, niitä se laskin montako paikkaa, kun käyttiin, oli niitä aika monta. Niitä pohjoisin kanssa sittenhän oli joitakin semmoista Reinoa ei ollut, eikä tuo Pietu. Pojat on naimisissa, niin eihän ne sillä tavalla ei päässyt. Nämä on huusveltanut niin kuin aikoina. Kennusen Kari oli sitten, miten tunnettu se hanuristi. Se oli mukana ja sitten Ilosen Esko. Esko kai jossa sillä Joisuun puolella, jossa on. Niin oli tosiaan tuo. Niin tässä muistelin semmoista, kun oltiin sillä missä Haukivuorella, kun me oltiin? Tää on nyt Reino, se on semmoista tarinaa tuttua, että nyt kuule on. Me on lasketellut tätä. Onko se Tuomas ollut kuulolla? Kaikki salaisuudet on tullut Tuomas nyt ollut kuule. kuulolla taistelutarina. Haukivuorella oltiin, mentiin esiintymään, niin käskivät pois ennen kuin kerittiin esiintymään. Järjestysmies sanomaan, että pitäisi lähteä pois. Onko miehillä lippuun, mutta ei ole, sitten pitäisi lähteä pois. Ja sanottiin, kun pitäisi esiintyä ensin vähän. No sitten ei se mitään sanoa anteeksi vai, että hän ei tiennyt tuota. Jussi rapuastui sitä, kun laulettiin sitä potenssista. Niin. Kun siinä Ritvala sanoi, että Ritvala näin ikään. Sekä tämä poliisitarina jo. Niin se kun olit poliisina. Niin, poliisi. Sellaisen niin, se on se Lavitasen Rami silloin. No, kyllä se Ressi Orvo, se osasi kyllä näytellä niin hyvin kuin. Kyllä oli yksi Lavitasen Rami, joka oli semmoinen, vaikka se oli vähän kehitysvammainen pikkusen, niin se meni Rasvarran baariin ja joi itsensä kumallaan ja sitten ajoi mopolla ajoi kotiin. Ne on baarin omistajat hyvin harmittaa siitä, niin Reino sanoi, pitää lähteä ratsomaan. Mulla oli semmonen siihen aikaan semmonen jamestakitso, miksi se sanoi. Siinä oli vähän kullavariset napit, niin se Reino pani sen tiehäsi ja sitten sai siltä baariomistajalta tuon taskulampun, jossa oli punainen valo. Ja sai vaihtoa sitä valoa. Lähdettiin perässä ajamaan, niin ajettiin semmoinen 2 kilometriä siihen Kinnulan kohdalle, niin Reino sitten Urba Erki Anglialla oltiin. No, seisottu sitten. Reino seisottu siihen ja näytti tänne, että seisottuna. Seisottuhan se vaan Reino sai sitten lähelle ja ruvesi jotain kysymään, niin lähti ajamaan. Reino sanoi, tähän karkkuisi oikealta poliisiloitakin. Seuraavan kerran ajettiin sinne Lapin jonnekin sinne Timoskasin kaupunkohille. No siellähän se yritti kanssa. Samalla tavalla teki. Sitten mentiin Lapinmäelle ja siellä Reino näytti punaista valoja. Ja niin tää pyörästi takaisin ja lähti ajamaan sinne takaisinpäin. No sitten minä sanoin tuossa Marjokankaan tienvarressa, että onkohan se josko se tuonne mennyt. No pimmiä alkoi jo olla, niin sinnehän se on, sillähän se seisoi jonkun 100 metrin päässä mopoloinen. Niin. Se kun meni sitten nousi autossa ja käveli sinne sanoi, mitäs se mies karkuilee? Niin. Hän sanoi, kuka te olette? No minä olen ylikansastaapeli Timonen liikkuvasta poliisista. Sanoi, olette juovuksissa? Niin. No olen vähän, sanoi. Minkä kerran työ juotte? Sanoi, että 3 pulloja. Miksi ette juonut enempää? No kun rahat loppus.
Oisitteko työ juonut, jos olisi ollut? No en olisi juonut enempää. Sitten sanoi Ville Reino, että nytpä hengityskoe, jos siihen ei ollut niitä pilliä eikä muita. Sitten se Reino sai sen. No siinä vaiheessa Ressi, että mennäis kotiin hermot. Hän sanoi, sitten sanoin, että on kävelykoe. Se kävelytti sinne takaisin. Tuli sitten, meidän auto liian lähellä jo käveli. Tuli takaisin sitten ja Ressi sanoi sitten, että no, minä viestän tällä kertaa teillä huomautuksella, vaan teidän pitää työntää tuon mopo sinne. Olla sitä 10 kilometriä matkaa aina. Toinen sanoi, että minä työnnän mielelläni. Kiitoksia vaan kauhean paljon. Työ olette hyvä mies. Ressi sanoi, tiedättekö muita, jotka ajaa humalassa? No Jouko Pakarinen. Ja no sitten se lähti sanoi, että ihan talutta sen mopon, niin me mentiin sitten jonkun matkuun ajettiin ja sitten sanoi, että me käydään sanomassa, että ajele vaan, jotta ne poliisit meni jo. Niin ei se niin paljon ollut humalassa, että se olisi häirikönyt. Pisti sen vahingossa, no mentiin, niin eihän sitä näkynyt. Se oli hypännyt ja lähtenä. Niin on tosiaan niin monenlaista on. Tällaista rasikasvota, niin... Siitä ei ole mitään kertomista. Silloin oli vähän niin kuin pakoeessa joudutti siihen, että piettivät mikähän se oli, onko se joku kulttuurikokeilu joku se on semmoinen ja Niin. ne tiesi, että me joskus laulettiin, aina on joskus pikkusen päissä niin tulla juhlissa tai seuran juhlissa, niin sitten ne keksi, että meidän kun ei ollut ohjelma, niin meidän ruveta laulamaan. Ja myös sitten joku keksi, että on jotain Amerikan noita pukuja tuolla yhdellä Halosen Heikille ja me käytiin sitten niitä pukuja käytiin hakemassa ja ensimmäisen kerran kun laulettiin, niin se oli niin valtava menestys, että en tiedä missä se oli niin, että taputtivat uudestaan meidät, ei lopettanut ne taputusta ja siinä oli Kinnusen Kari oli vielä soittamassa siinä. Ja Missä me oltiin silloin? Rassovissa. Ja sulla oli katsottu, siellä panit mitä niin vaatteet tuonne sisälle ja ne kun rupesi purkkautumaan kesken esityksen, niin sitten ihmiset nauruu katketakseni, kun koitin sitä varrella, että ne tipaa Jere. No Tyynyhän mulla yleensä oli. Tyynyhän se oli jotain muuta iltatavan rokki siitä. Sehän on katsottu televisiossa, kun on niin joku rippasukulaisia, niin on kysellyt sitten hyvin hienovaraisesti, että onhan se lihona tuo Reino. Silloin on tosiaan sitten, no niitähän Reinohan kirjoitti siinä kirjassa, se johti johonkin semmoisen ihan uskomattomiin asioihin, että eihän mut silloin, jos ensimmäisen kerran laulettiin, että me vielä televisiossa laulettaan. Kun Ressi sanoi, että pitäisi viedä tuonne, se on Ressin idea oikeastaan, että mihin teiset joku Riäkkylä-laulun, kun Reino sanoi, että pitäisi viedä tuonne Mikkel Kuälille meidän ilmaisissa käymään. Ja sitten me tein sitä Riäkkylästä, tästä piti mainita siinä se Helsingin seudun riäkkyläläiset. Niin. Ja se sitten, no niin ensimmäisellä kerrallahan se tärppäsi jo. Oltiin sille piästi ja siitähän se sitten alkoi. En muista sen tarkemmin, vaan sittenhän se oli se kilpailu. Vielä huvittaa se, kun Kosilan Pirkko sanoi mulle, että sitten elää eli että heidät on luvattu siihen suvipitäjäohjelmaan. Niin. Että älä tiedä mitään uutta, jotta kun heidät on luvattu, on luvan niitä entisiä lauluja. Ja minä vähän epäilin, no se sitten käy sillä tavalla, että ne peruuttikin niitä tyttöitä. Se ja sitten se vielä se, Reinohan muistaa ne naiset, mitkä kuvasi siellä. Olivat, niin sanovat, että hyvä lupas tuohon jonnekin, mikä se on se joku äitienpäivän juhla, niin näille supukoille niin lupas sitten esiintymisen noille, että siinä on sijaa sen, että kun ei hyö pysy siihen
siihen tosiaan siihen suvipitäjiä, kun on aina luvannut tietysti, kyllä minä sen käsitin, että ne lupaisi. Ritva Huhtalahan se oli ja sitten se... Niin. Jäppisen Eila Jäppinen. Niin. Pirkko. Pirkkohan se, no niin. Pirkko Jäppinenhän se on niin. Ne on luvannut siinä ja Simananenhan tuli silloin jo ensimmäisenä silloin kun me esiintettiin, niin sanoi, että työ menitte televisioon. Ja sanoi jo samana iltana, vaan ei me sitä sanottu noille Kuosilan Pirkolle sitten, että se on. Mutta ne on semmosia. Se on niinku vähän semmoista erikoista, jotta eihän se nykyään olisi mitään ennen. Se aika oli semmoinen, jotta ei muuten kun Reino laittoi niitä, niin se kehon rakentaja vielä, kun Ritva sanoi kehon rakentaja. Reino on tätä kehoja rakentaa. Harrastuksena on kehon rakennus. Joo, sillä on vielä hoikempi kuin mie nyt vaan. Kyllä. Sitten on me oltiin tuolla Oravisalossa, se Hirvoston piha se kärtti sinne, mitkä ne jotti 50 vuotta, kun se täytti se Oravisalon koira. Sinne mentiin sitten ja siinä on se eristetty siitä luokasta semmoinen koppi. Siinä ei ollut kun joslakin lastulevyillä. Ja sinne mentiin, siellä oli kaikkia noita tarvikkeita sille hyllylle ja sillä puhetta pitivät sen lastulevyn takana. Ja Ressi kääntyi sinne joten, niin laitettiin niitä pukuja päälle, niin putosi tuoksi Sylosvuon, niin siltä aikamoisen rämmäyksen päässä. Reino sanoi kovalla ja siinä meni ihka uudet silmälasit. Varmasti kuului sinne puheen. Oli tosi jää. Silloin oli sitten vielä on niin mukavia se, kun veli-Pekan emäntä ei olisi laskenut aina määrättynä aikoina sitten sinne. Niin veli-Pekka sitten sanoi vielä, että veli-Pekka sanoi, että tulkee pyytämään, että jää vastustellaan ensin vaan. No en niitä ja lähti, en muuta ollut. Nyt on semmoinen tilanne, että no pitänyt sitten lähti, kuitenkin me houkuteltiin, että taksilla lähettiin sinne, niin mitähän se Valkeapian taksi tilattiin, niin kun ne sanovat, että hyö maksaa sen palakan. Tai sen taksikyyvi sinne Haukivuorelle, niin tuli oli mitähän se on, kun siinä 230 oli mittarissa, kun tuli sen niin veli-Pekka ei tiennyt sitä, Vietunen kattaa kussattaa meidän 30 mittarissa jo. Vaan sehän ne otti yhteen suuntaan vaan se taksi. Mutta ne on silti siihen aikaan oli semmonen, kyllähän ne oli. Se oli ihan merkillinen tosiaan se. Viimeisen kerran on silloin, kun mitä tuolla laulu laulettiin niin myös sen perään sitten eikä tullut sanottukaan. Mutta siinä voinut sanoa, että nyt loppuu laulut meille. Lopetettiin tuo, mikä tuossa kuului se. Milloinko se? Se varmaan onko se 84 tai 85? Se on varmaan 85 taisi olla tuossa siinä, niin se oli pojat oli vielä siinä. Ei vaan olikohan se sitten sen jälkeen, 84 kai se ollut. Pojat oli siinä mie en ollut siinä mörkönä ensinkään. Ne pojat mennyt tuonne kaupungin teatterista Reino ja Jouko, niin ne tukat hiukset käyneet hakemassa ja sitten ajelleet pitkin kaupunkia tuolla ja sanoi ne piässä heille ne. Niin, no liftaria on vielä niin sanoi ja ihmetelleet, että mitä miehinä. Niin kuin jokin kanssa kun kulittaa. Pannaanko me vähän tuohon? Älä laita ennen. Pannaan vähän. Niin laittoi tosiaan. Niin että 4 niitä vaan 5 niin Kinnusen Karilahan oli yksi se tuossa kun se soitti, niin se perukki. Semmosti tän Reinulla on musta perukki tälleen. Niin sanoi, että suukkoja suikannut joken kanssa velille.
Me taitaa homoja olla. Mistä siihen kuuluu minua? No niin. Vasetko perässä? Sitten mennä. Onninen varmasti, niinkö? Ei kun Annille. Annille? Ei. Nyt No, vielä tää on. Nyt toi Aapo. Avataan näin. Avataan näin, niinkö? Kyllähän näkin joululahjilla osaa avata. Ota sitä häviää muuten. Oi. On patterit. Arvasti. Oi. Oi. Katso, viisasti myös. Onko tämä sellainen kaappikello? Eikä ihan avattu. Mitä siellä asustaa? Kummitussia! Kaappikello kummitussia. Olisikohan sillä Käytännön tässä on joku tasoitus. Ja minä olen ollut tässä pelkästään sivusta kahtojan roolissa, että Reino on tehnyt kaiken työn itse, mä oon pikkasen vähän jelpannut tuossa käytännön toteutuksessa. Ja se, että täytyy sanoa, että meidän ystävyys, Eino ja minun ystävyys, 10 vuotta tässä on vahva tunnettu. Auringon laskusi muistan minä vain, vähällä sen selällä sovellessa. Niin meni Eskoliin, niin en minä sanonutkaan vaan tätä, minä olen Eskolta, mä tulen aittaille. ovella. Tosi ovella. Siellä on laatikko ja aukaisi se laatikko ja tulet tuohon aita-oveen eteen, niin seisomaan vaan piähäs ne. Esko meni sinne ja Heillä on vaan aikaa. Niin. Muuta tarkko vielä veneet tuli kohti. Niin. Arskaharju lähti vastaan, että Iro Unto tuli. Kyllä tässä Uronmäkinen on. Oltteko?
Kerranhan me kerättiin sitä, kun te olit jo vähän vanhempi. Mitä silloin? Meillä on ikäero 5 vuotta, kun mitä meillä on? No niin, 5 vuotta. 5 vuotta, niin 5 vuotta, niin. Se vaan mulle jää mieleen, kun tuolla Kalle Heikin maitopäivän tuona polkupyöräthän meillä oli siellä ja teillä oli sitten, silloin kun se on lainassa tämä opas, missä opastivat sukupuolin elämää. Niin, en muista semmoista. Joku, mikä se oli se kirja, mitä kaheltiin sitten ja... Joo, en muista semmoista. On, Heikki oli ja sie olit ja te olitte niin kuin vähän vanhempi, niin myös me kuunneltiin silmät pyörällä, kun näytitte kuvia sitten se kirjasta meille. Että... Joo, minä muista sitä. Sen muistan, kun Laakkosen Motuuti laski tuon täydellinen avioliitto. Voittaa siinä mainostivat, että siinä on niitä kuvia. Ja niin. Siinä on sitten siinä esitteessä, että jos ei ole määrättyä kirjaa, ei ole saatavissa, niin lähetetään lähinnä vastaava. Ja eihän sitä ollut sitä kirjaa, niin voidaan laittaa kirjan, niin on naisen elintoiminnan häiriöt. No työ tutkitta. En minä muista, ei siinä paljon tutkimista ollut, vaan kun minä sanon Hakkarasen Vuotto oli se sukupuolielämän opettaja meille. Oliko se Voitto vähän vanhempi vai sama ikäinen? Sama ikäinen niin, Voitto. niin. Vaan Voitto oli niin enemmän niistä asioissa perillä. Niin se asuu kylällä sillä, niin se... Niin kylällä, niin Voitto sanoi vielä neuvotussa, muistako se mitä neuvoja, että naisella on 2 reikeä, sillä on tyttöreikä ja poikareikä. Ja Kuasistakea sanoi kumpi lie kumpi sitten. Sitten jäljestäpäin kuvasettiin, niin ei se Voittokaan ollut perillä niistä vaan. Otu oli. Sitten oli siihen aikaan ne moraalikäsitykset silloin. Oli tää Rauttilan Jussi tuli sitten kerran Jussi kun aina ottanut ryypyt. Niin. Ja sitten Jussi oli tullut tuolta... Eikö siellä Jussi ole halavaton alla? Ei, se oli vielä, Jussi oli kunnossa silloin, se sitten myöhemmin halavaton. Jaa, kun mie muista ollenkaan sitä. Mie muistan, kun ne käykin meille. Niin. Niin tuo Jussi oli ostanut viinaa perkalomepulloja ja jätti hevosen tuonne siihen vanhalle osuuskaupalle ja lähti postiin, niin nämä Murtasen Voitto ja Päivistö on mikä nyt. Ei kun tuo on Hurskasen Arvo. Niin. Ne oli käynyt varastamassa ne pullot ja Oho. siinä oli halakopin siinä osuuskaupan varaston takkoon, niin ne oli juonut siellä niitä viinoja ja seuraavana päivänä ne oli rapulassa tuolla koulussa. Sitten ja no tulihan se ilmi sitten kuka se varasti ne. Niin. En tiedä, että joutuiko ne pojat sitten ilmeisesti korvoamaan ne viinat. Niin yläkerrassa vielä oltiin kouluun, niin pojilla oli niin kova rapula ja kyllä se arvo taittaa vielä nytkin. Niin. Oli ja silloin siihen aikaan oli se, kyllä ne oli semmoista. No oli ne kouluajat, ne on kyllä ollut erikoista. Minä muistan sitten semmoisen, kun se Kari Vuostavirassa opettajana, niin sehän Tippavaran Osmo sitten kerran, kun ne on Tippavaaraan menneet ja isä on ollut kansassa sille ja sitten ne on mennyt Harisseen kylpemään yöllä. Niin. Vaikka isä ei tavallaan ollut, mutta siellä ne on ollut Harisessa ja nolta Karivuosu annat mukaan sitten sinne ja sitten Karivuolta on hävinnyt hampaat sillä reissulla. Niin. Ja sitten meillä laittoi yhden kerran meidät joku päivä, niin lähdettiin oppilaan ehtimään tien varrella, että mihinkä ne olisi tipahtanut oikein. Niin me ehdittiin yksi päivä ja Karivuo on monta viikkoa ilman hampaita, niin se on kuin Severi Suhonen. Niin. Sitten, mutta on se opettaja ja hirveän muut nauru, kun saatiin Karivuo humalaan juotettu. No varmasti. No Karivuo huosto se meidän koulussa piti, niin no minä kun olin topparoikassa, niin me olemme niitä lauluja. Niin. Ja me laulettiin, että hei Jouhia junttali pois, tyttöjen pillut ne iloisesti soi. Teille koulussa tämmöistä? Niin. No me oltiin jo yläluokilla, että oli se Karivuo oli semmoinen. Joo. No sitten se huostoi sitä, kun se osti mopedi sitten Karivuo. Niin sillä oli, niin. Ei se oli varmaan, se oli Java. Niin. Se oli sitten näin ikään. Se ajo, niin se oli aika pitkä se istumen ja tangon väliin. Se tämmöisessä asennossa ajo. Ja Hariset on ollut heinäpellolla, kun Karivuo ajoi, niin
sitten kun oli se nurmikko siihen aikaan, kun oli hevosilla ajanneet, niin. Se oli se kavio ura ja sitten oli nurmikko niin. reunalla, niin se Karivu ajana sitä nurmikkoja myöten ja se oli leikkö jarruu polkas sun miten se oli kuotuna, niin Karivu sanoi, hän lenti yli siitä ohjaustangoa ja hän jatkoi matkoa 25 metriä vielä näin ikään tämmöisessä asennossa. Niin. Niin sanoi Hariset kahto pellolla, että Karivuohan se siinä menee, mutta missä mopo. No mopo jää tulemaan sinne perään, jotta se oli. Joo. Se rakenti silloin Pimmenlahden pikatietähän se rakenti. Se siltä Rapaharjulta teki, oli se monta päivää. Siinä kolisteli niitä kivien väliä ja sillä lapion kanssa. Ja sieltä kautta tekee, sehän mahdoton olisi sieltä kautta tietä tehdä. Joo. Sitä Rapaharjun, missä oli se kivinen tie, kun sitä lehmiä kuljetettiin. Niin. Isä sitten sanoi, että vedäkkee sitä Harisen rajoa myöten. Niin. Ja siitä ne kun puut kuoton, niin ne kun työntivät vaan pillarilla. Kyllä. Jotta se oli Karivu oli sitten semmoinen, no Saimi oli hyvä opettaja muuten. Ankara. Minunkin piti Aresissa. Laiskaan. Minulle sanoi, minä olin Hakkarasen potumassa, oltiin melkein joka kerta taulusta. Laiskassa. Kaikissa aina ja sitten kun Saimi kysyi, se sitten kysyikin semmosia vähän 7x7 ja semmosia jaullisia lukuja, niin. jotka olisi helpompia. Niin. Sitten kun ei heti ole laiskaan. Joo, kyllä. Mutta olihan ne sitten koulussa alaluokassa niitä ruokakki, niin kyllähän se oli lanttulohkoja. Niin. Lanttu oli semmoinen, kun kuorinen tehty, lyöty ja keitetty ja sitten läskisoossia päälle. Ja omat evääthän ne piti olla mukana ja maitopullo. No niin, ne piti olla. Ne ei ollut koulun puolesta. Muistan kun Kalle Heikki kerran, niin oli reppu auki Heikille. Niin. Heikki mätti reppuun niille. Ja silloin vielä piti syödä. Niin. Kyllä. Annikkihan oli tuossa, sitten Annikki oli se oli hyvin sydämellinen opettaja, että sillä ei varmasti ketään ollut. Muistatko sitten tämä Murjun Tauno, se minulla pitäisi kirjoittaa siitä joku sana. Se kumminkin meillä se kävi usein ja se on Pentululle hyvin ystävällinen. Niin, se oli Pitkäsen Tauno ja mies onko se tämä Maija-Liisa Pitkäsen? Kyllä se sukku, jotta oli teille. Niin, jotta se on mutta sillähän Murjulla on joku semmoinen, se on niinku Murjuksi sanoo itsensä, se ideä se sanoo. Niin ja keitti helkutin vahvoa kahvia. Käyrävars piippu. Niin, ja se jymytupakka. Jymytupakka, se täytti sen piipun. Ja joo. Se oli semmoinen, hyvin semmoinen ystävällinen mies muuten. Niin oli. Ja lapsista tykkäsi. Laittako ne sen kottoa poikki vai mitä sinä niinhän se tuli kun se sitten, se oli se Ieva, oli avovaimo. Murju Ieva. Niin. Hiljan äiti. Hiljan äiti, niin. Se Ieva oli siinä asuja, ne ei syntynyt keskenään, sitten Ieva ja tämä Tauno. Niin, ei ollut naimisissa, ne oli pitkässiä molemmat, vaan ne ei ollut naimisissa keskenään. Niin. Ja se sitten Tauno ei tykännyt ensinkään siitä Ievasta ja sitten ne rakenti sen pienen mökin tuohon tiepuolelle. Niin oli. Ja sitten Heikissä se ei tykännyt sitten se tuosta vävystä. Joo. Sanoo terpettikkeriksi se sanoo. Niin se on terpettikkeri, se joku on paskatuppi. Ja tupakkapölökky, oliko se Eeva sitten? Niin on näitä paskatuppihan, se on näitä Hannan veljeksiä kaikki. Nehän ne oli. Niin oli sitä nimet kehno. Oli. Niin. Ja sitten se oli hyvin niin muistan sen kerran kun mentiin tuonne teilin käymään ja oli kalakokoukseen mennyt. En tiedä muistatko siihen. Pentti oli mukana ja siinä oli kalakokouksessa tulossa Veikon hevosella, niin se oli Tauno oli ympäripäissä ja niin. Veikko oli kohtuullisesti, vaan Veikkokin oli jonkun verran ja sitten Pentti oli niihin mukana ja sitten joku siinä Kaisa sanoi, että eihän se nyt tule pojalle antana Tauno. Niin. Niin se sanoi Veikko, että kyllä se pikkusen antoi Pentille ja sitten se siinä meidän tytöt oli siinä, niin sitten siitä humalaisen merkki oli semmoinen, että kun se makasi tuossa lattialla Tauno sitten humalassa, niin se hoki vaan keitä kasa kahvia. Niin. Veikko istui sitten sillä
pöydän takana ja Eljaksen Eino tuli sitten. Ja Aha. Eino hyvää päivää ja ne vähän aikaa huosteli siinä ja Veikko sanoi, että pitää lähteä ettonneille. Veikko jätti vieraan siihen lähti. Se oli Niin, Veikkokin sen verran tuprakassa. Eino sanoi aivan. Ja ei kun lähtivät. Se Einolahan on semmoinen se niin teko hyvää päivää, niin se on Niinhän semmoinen isähuosta, mutta minä en varmaan ole sitä, pitikö se paikkansa. Kun se Eino tuli kylään, niin se meillä näki siihen, kun tuvan eessä on se eteinen. Niin. Sitten ikkunassa näki sitten, niin sanoi ihan kahta, kun Eino kerran tuli, niin sanoi se käillä asetti nuoman sitten kauniin se hymy. Sillä kun nulloo sisään, niin sitten sillä jo hymy oli kasvalla ja hyvää päivää. Niinhän se on. Ja sitten Masa muisteli, tuo Kuppalan Masa silloin tässä, se varsin viimeisiä kertoja, kun Massa on näin, niin sanoi, että kun heilen tuli iltaisella niin myöhällä. Sanoi, se oli saattoi olla tuossa 8 maissa ja niin. Sitten istui siinä pari tuntia ja sitten Pekka sanoi, että kun sanoi, pitää lähteä sinne iltatöille, niin Pekka sanoi, että eikö se sauna voisi tulla. Se oli silloin se vanha sauna, missä se Kuoppala Antti asui. Niin. Sanoi, ei kun Einolla, sanoi, pitää kylppiä ja se kylpi vielä ja ei sillä ollut kiirettä. Ei sillä, niin, se yöllä teki ne. Niin. Kyllä se aikamoista touhua. Ja sitten kun se oli vielä semmoinen kalakauppi, josta se tuli, meille se käy aina, niin se sanoi, olisi kalaa. Niin. Sitä ei saanut sanoa, että mitä kalaa ottaa. Se piti viedä asti ja sitten se hieman valitti, minkä hieman antoi. Aha. Se oli sitten, ja sitten salasi ehdottomasti sen, minkä verran hieman suopi. Niin. Ja Saatuas sanoi, suottihan myö kalloa ja kehuja. Niin. Eikä no Eilolahan siellä on mies nyt. Ai on? On, siellähän se Rääkkylässä asuu. Eilako? Niin. No enpäs tiedä tuota ollenkaan. Eila asuu siellä ja... Missä se mies sai? Sieltä se joku... On laittanut näille vanhoille pojille joulukortti sitten. Aha. Minulle ja Kalle Heikki on laittanut. Milloin Kalle laittanut, niin oli Eila ja Henrik. Aha. Oli niin Eila oli laittanut, niin minä muista sitten... Tuo sanoi Tikkasen Ossi, että oli sillä Eilalla. Kun se huostoi niin uutisena sitä Ossi, niin minä kyllä mä sen tiesin, niin oli se ennen Ossia jahtaili. Aha. Ja me oltiin siellä, jos muistat, Lassin kommi oli tuolla. Muistat, niin oli. Sinne mentiin, niin sinne tuli sitten tuo Ossi ja sitten näki, kun vene tulloo, kuka sillä tulloo, niin Esa ja Jorma soutivat hirmu vauhilla ja vene tuli kokkavuohossa ja Eila istui perässä, niin Ossi sanoi, nyt mie lähen kyllä. Ne toi morsinta. Niin, no morsinta toi. No. Niin. Siihen kalasaunalle sitten, niin miekkin läksi sitten Sammo kyytti, mulla oli mopo sillä ja Ossilla oli kanssa, niin Eila tuli Ossi rupesi polkemaan mopojaan käyntiin, niin ei lähtenyt se mopo, niin jo Eila tuli siihen. Niin. Ja mie kuuntelin, kun sanoi Eila, että eikö lähde mopo käyntiin, niin Ossi sanoi, eihän tuu mikään, piikkiköälli tuluppaa. Ja Ossi sitten vielä arvosteli kovasti, sanoi että kehno on semmoinen. Jalatti on persissä vierinpäin. Ei ole nuorena silloin vierat ja... niin Tikkasen Ossi sanoi vielä, että hän on sen perään kelevannut Ossille niin vaikka minkälaisena asiassa. Silloin oli. Kyllä. Niitähän oli persoonallisuuksia silloin. Niin, oli. Siihen aikaan oli persoonallisuuksia. Pirttiniemen Kalle oli. No se oli yksi. Kalle oli se käy taloissa ja sanoo huomenta iltasilla ja sitten saattoi aamulla tulla sanoa iltoa ja Piiman Martta. Niin. No Martta on tuossa, Marttahan oli Jere. Kyllä. Jere semmoinen. Neiti-ihminen, niin se oli mummon aikana se oli hyvin semmoinen ärtty, se vasta kun se yksinään jäi, niin sehän oli hyvin. Tuli immeessin kanssa toinen. Niin. Ei mitään ollut semmoista. Kyllä. Minä muistan se Harisen, ja minä olen huostanutkin se Harisen Antti, kun ei ottanut mitään Eskon kanssa kyyttiin. Niin. Ja minä huostan muistan syksyllä sitä, kun se tuossa silloin Antilla oli ollut niitä niin sanottuja pitkiä aisoja. Sillä oli vaan se niin kuin lannanvetokärri oli ne. Ja
niin kuin oli paukkupyörissä samanlaiset, että ei ollut, että niille ei pystynyt ajamaan niin kuin viljoja eikä muuta. Niin. Ne oli ne vartlinkku, jolla sai kipata tuo. Kyllä, semmoinen. niin. Myllytyksiä oli täynnä, niin sanoi Antti meidän Eskon kanssa just siinä tienvarressa, kun Antti tuli tuolta pihasta. Sanoi, ei sovi tähän kyyttiin, hän ottaisi kyyttiin muuten, vai ei sovi. Niin. Ja me lähdettiin, se sitten lähti juosten ajamaan, niin me juostiin perästä. Elkein juosta perästä. Elkein juosta, jotta me sitten uskottiin vanhat pois ja jätettiin juoksemaan. Vaan Antti kun häipyi näkymättömiin, niin me lähdettiin tuossa juoksemaan. Ja lähellä Aropäivissä tavattiin, niin oli ottona tuon Kuren Mirja ja Martin kyytiin. Me tavattiin siinä Aropäivisen luona, niin näin se me juostiin siihen perään, niin Antti sitten ruukkeen työkkiä kyytiin. Me naurettiin, että työvoitto suottiin. Niin. Oli silloin, Kyllä. oli monenlaista oli. Ketä siitä muita oikein semmosia vehnäsiä olisi ollut sitä? No Veikko Tikkanen oli sitten ja No se on ollut. Pekka oli sitten, Setä-Pekka, se oli semmoinen vähän se aina teki niitä, semmoinen humoristinen. Niin minunkin se ei sanonut selvää, oliko se humoristinen, vaan hyvin ähäkkähän se oli. Niinhän se oli, niin se oli. Suuttu vähän sitä. Niin oli. Niin oli semmoinen, vaan kyllä se toisinaan oli sitten semmoinen, kerran kun se tuli tuonne majon vientiin ja nauraksi yksin, meille mikähän naurattaa, niin sanoi, hän rupesi kusellen tuossa kärristä ja riplotti siitä, niin no rämmäys kuului, niin Kari vuoroa jo. Sanoi, hän tunti siihen suihkuun sarttumaan. Niin. Sitten rupesi makkoamaan Aropäivissä sitten niinkään kevätpäivä, niin rupesi makkoamaan siihen tiepuolelle. Niin. Ja selällään ne uot siinä. selällään, niin. Se nukkui ihan oikein, niin Esko Lievonen istui tuossa sitten vapaalla laski kohdalleen tuo Jussi Tolvanen, niin Esko karjasi hirveästi, että Pekka Kärme mennään muniin. Vielä kun Pekka hyppäsi hyvin nopeasti. Niin. Silloin oli. Ja, Niin sehän Meijer Aato haki maijot. niin, no sitten oli sanoi, että käy siitä Kallehekin maitopäiväksi sanovat siitä. Niin, oli Siinä ja sitten sanoi Lievonen, että tämä Lievonen ja sitten tämä Hanski, tuo isä Talovainen, niin sanovat, että hyökäp siitä maijot. Niin. Seuraavana päivänä yöllä satoi vettä ja tuli hirmuinen nilippu ja me vuotettiin siinä sitten. No eihän se tullut sitten. Niin. Pekka sanoi, että ei nyt kun on lupas hakki, niin kyllä se on tästä haettava. No sitten tuli sanomaan joku, että pitää viedä kuusen juurelle. Pekka sanoi, ei viedä kuusen juurelle, kerta ei. Ei tule tieltä hakemaan, no pakkohan se oli lopulla viedä. Tolvanen huuti sitten siltä sanoi, ei päässyt nyt kun on niin, se mäki on niin liukas. Että. Niin. Pekka sanoi, olisit vaan kaasua polkena. Niin. Hän sanoi, että ei kaasun polkemisella kun olisit luullut menevä. Se on semmoinen, silloin oli, se on se maidon viinittiin niin semmoista, jotta kun ne rakenti sitten porukassa sitä maitopöyttöä, niin minun jakoi sitten Kähkönenhän se jakoi niitä töitä, niin sitten oli vanhoja nauloja, kun oli sitten, että ne niillä naulovat, niin Matti Oikurille sitten Matti ohjat naulat sitten. Minun sinähän tuossa ihan sopiva nimi kuin Oikuri. Niin. Ja sitten jäi mieleen, kun tuon Kähkösen hevonen Matilla söi juoita. Heissä oli Heikki siihen aikaan, kun semmoisia kinkoloina antavat. Niin. Niin otti ja haukkasi, jos oli 4/4 mennyt ainakin siitä, niin jäi isot No kaikki siis on sattuna. Kaikki oli silloin. Siellä on 10 ukkoa ainakin aina maidon vuottamassa. Seuralahdelta oli tuo Pirttiniemen Kalle rupesi sitten pissilleen siihen ja jäi mieleen, kun Kalle lorotti, niin tämä Hakkarisen Anni työnti maitoja sitten. Seppä nauroo kujerti sitten siinä. Niin.
Kalle ei kun lorotti vaan, niin Seppä sanoi, Anni, lyö potkurilla tuota. Kalle sanoi, on se Anni nähnyt näitä vehkeitä, että ei. Ei. Kallella on sillä, että se, kun maittuu hänellä enemmän, niin se sitten oli aina se, ei ollut peitetty ne astit, vaan sitten kun oli johtinen ajo, otti ne johtinesta maijat, kun ajoi tuosta, milloin tuosta yli tuon lammi, niin sitten se oli pannut peiton pieleen, kun ei ollut hänellä, ei ollut niin paljon maittua kuin... Niin, että se ei nähneet, että... Niin. Kyllä. No sitten Kähkösessä oli Martta moneen asti sen laittoi, että on paljon niin kuin maittuja. Ne kun käy kahvilla tuossa Kähkösessä sitten Tolovainen ja Lievonen ja sitten oli Martta oli huutanut, että vuottoa vähän, että hien pessö on asti, että ei sopina kaikki, niin se oli Esko Lievonen auvassa ne tuuvut pöntöt ja sanoi, no soppihan nuo, ei tarvii, että soppihan nuo täyteen näin. Niin. Siitä oli sitten sanonut Martta, että anna olla viimeinen kerta, jotta auvot heidän pönttölöitä. Niin. Esko ei lähtenyt sen perään kahville. Aha. Ei se huutelua sille, jotta ne oli. Kyllä se monta kertaa sai naurua niille ukkoloille juttuloille. Kyllä. Veikkohan se oli Eino hevonen. Ai niin, taas muuten olla. Veikko ja Tikkasen Veikolla oli Martta. Niin. Martta oli Veikolla ja se oli sitten Eino ollut sitten kun vielä semmoinen, että se seisattu, kun Tikkasen Veikko oli vähän välillä, ei ollut hyvissä naapurilainen kanssa oikein. Ei sen huonotkaan ollut aina, niin sitten se isälle oli isä sanonut päivää, niin Veikko se Martta oli seisattuna. Vanha hevonen, niin arveli, että ne huostele maijemmin. Se on lepputti jalkoja. Niin. Veikko oli rikas mies, vaan se ei. Se käy Palavisen Topilta rahaa hakemassa, että sai veroja maksaa. Niin. Ja pankissa rahat oli. No pankissa rahat sitten. Niin, omat rahat. No sitten kun kuoli Topi, niin sitten oli Hänskän Timon luun mennyt. No Timoltahan ei lohkin rahat sillä tavalla. Timo oli sanonut, kuulehan Veikko, huostui Timo että nyt kun määt ja leimuutat mehte, mie tulen ja mie tien ne puut, mie ajan tuohon tiepuolelle ja etkä tarvitse palakkoa maksaa ennen kuin sitten kun saat rahat. Niin minulla on rahoja ja siulla on rahoina. Veikko, se menispä puut. No siun puitahan ne on. Niin vaan mitäs ne naapurit sanoo. Ei kun nuo sukulaiset. Aha. Se suku oli hyvin niin. tärkeä. Ja tuossa oli nauhalla, kun nauratti, kun parin minuutin pikkaisessa puheen ollen, kun liento kuullut se Kitteen torilla oli. Niin siinä oli tuohon nauhalle Kitteen torilla oli semmoinen, että Taiston tekemistä sanotuksista kaunein kappale oli mielestäni Kotiseutuvalssi, jota tässä esitetään Heino Huvassa. Nyt soi kotiseudulle lauluni, niin sä kuuluthan rääkkylän mun unelmiin. Jos nimes ei vieraille somasti sois, ei mulle sen kauniinkaa ois. Taas metsies huminan aistia voi, Kivisallessa kesällä haitari soi. Ja on Patrikan lahdessa kirkkaat veet, jo rannalle kutsuneet. Jos köyhä on ollut
yöksi jään, tai leivän luo muuttanut on etelään, niin silti on rikkaus mun matkallain, kotiseutuni ainoa vain. Ei maailman turuilla lie juureton, seken kirkko vuodelta katsellut on, ja Niemisen harjulla maisemat nuo, ei kauniimpaa luoja luo. Ja vaikkapa joskus on sää talvinen, kylmyyttä silti mä tuntisi en. No ainahan Rääkkylän lumen ja jään saa silmissäkin melkänään. Ja missäpä muualla nähdä mä saan, niin kaunis puukirkkomme on paikallaan. Näin entinen aika ja isien työ jo uudelle kättä lyö. Sun auringon laskusi muistan mä ain, ja yön Hämeen selällä soudelle sain. Jo niitylles usein mun kulmuni vei, niin tuoksuva on Timotei. Jo lintujen laulukin kantautuu, kun on Rasivaaralla lehdessä kuu. Sun aholtas mansikat poimia sain, oi suvi ja sunnuntai. Nyt iltojen hämyssä aatellassaan, niin lämmin on mielessä nuoruuden maa. Minä äidin ja isänkin harmaa pään, muistoissani siellä näen. Jos vuosia paljonkin vierinyt ois, ei muistojen kultaasehin mennä pois. Kotiseutuni käy sillä olen sen laps, vuosi vuodelta rakkaammaksi.